Tää on rakkaudessa laji, muista katsoa. Damme v Polsce. Tervetuloa Puolaan. 40 miljoonan asukkaan maa on verrattain suuri valtio Euroopan mittakaavassa. Matkakohteena se on kuitenkin jäänyt monelle suomalaiselle hieman etäiseksi. Zoomis kaikki kirkastuu. Sä luet yhden riemuissa kirjan kuus. Nousee riimastosta alla puun. Täs satiiri sulle elävänä totee. Luonto teki meille kuulun ymmärryskokeen. Asrokka piilo tänä mykkä. Puolasta puhuttaessa ei voi olla mainitsematta maan rajua historiaa. Vuosisatojen ajan sotajoukot niin idästä kuin lännestäkin ovat marssineet sen tasankojen yli. Tulipäiden rätinästä riistä ja ulinaa. Agrikola luista poltto pulo suinaa. Alla auringon joka siveli vapaa. Kuolleiden kukkasten käsissä alaa. Passo taajuus taajamassa veerää. Setelit kuorossa ja moottorit keerää. Ei näy punaista, ei näy sinistä. Tuli liesko tykistöjen rivistä. Näin me kolasmi kovin jääne jäähän. Persia laadelainen löi tän päähän. Minne ikinä meet, mistä ikinä tuut. Pörissä kaikkiaan viemäri digeriduut. Ukkone iski luonnon elmas. Protestilaulutti niitä intiaaniteltas. Paikka puhuu meille puolestamme. Me tiedetään kuolevamme. Nää sanat ei tehdä tätä laulua. Me piirretään puudesta taulua. Kuunnelles tätä sotiemme kauhua. Kun minne ja mun kaverit otti maa muuttaa. Me ollaan täällä kuitenkin tutustumassa maan ykköslajiin, jalkapalloon sekä paikallisiin huuhkajapelaajiin. Jees, me ollaan tultu Legia Varsovan kotistadionille. Täällä on meikäläisiä paikalla. Oho, itse asiassa tuolla. Katohan! Moro! Päästit meidät tänne sisään. Joo, löysikö mun kuva? Kyllä. Siisti nähdä. Joo, kiva nähdä. Tervetuloa. Kiitos. Missä me ollaan? Me ollaan itse asiassa tässä ihan... Tosta lähdetään kentälle. Et me ollaan tässä näin niinku... Ennen peliä. Ennen peliä joo, tullaan tähän näin joo. Ja kurat housus yleensä. Niin kuin aina. Ja täällä näkyy kaikkien pelaajien, jotka on voittanut mestaruuden, niin niiden kuvat on täällä seinällä. Ja tuollahan niin kuin ne näittekin. Hämäläisen kassu painaa siellä. Hyvä. Yksi suomalainen. Yksi ja ainoa. Niin. Yksi ainoa suomalainen, joo. Monta mestaruut sulla? Mulla on 4 nyt. 4 putkia. Ja nyt katsotaan, jos päästään viidenteen, niin se olisi historiallinen. Pari vielä, niin otat mut kiinni, mutta sitten... tosiaan. Mutta tosiaan, ketään ei ole ikinä 5 putkea voittanut. Niin. Se olisi ihan mukava. Todella kova, joo. Onks miten dominoinut Legia muuten? Niin kuin siis tiedät kautta aikainen tilastoja. No mä siis, meillä on 13 mestaruutta kaiken kaikkiaan. Ja mä luulen, että jollain seuraava, Ruh Hoshub, mikä nyt on ykkösessä vai kakkosdivarissa, mä vaikka niillä on eniten kyllä. Okay. Mutta kyllähän me nyt ollaan 2000-luvulla, niin kuin meillä on ihan nyt viimeisen 8 vuotta varmaan, niin onhan meillä varmaan, tai Legia voittaa 6 ainakin. Just niin. Että se on niin mennyt. Plus kapit sitten. Niin. Mennään nyt Siika stadionin sisältöpäin vielä. Päästäänköhän me tuonne? Joo, kyllä mä luulen, että mennään. Kiva stadion teillä. Joo, tää on... Mitäs tänne? Vähän reilu 30 tänne mahtuu. Kyllä tää on hyvä fiilis on. Joo. Hyvä fiilis kyllä. Tuolla on... Tuonne päin koko ajan siellä on huli, tai ne kaikki kovimmat kannattajat. Kiihkeimmät kannattajat. Joo. Ja tuolla sitten yleensä vierasjoukkueen fanit, mahdollisimman kaukaa toisistaan. Et semmonenkin itse asiassa tapahtunut, että meidän fanit on joskus juossut tonne ja ne on hypännyt sitä alas.
tähän alakertaan, noin vierasjoukkueen fanit. Et siellä oli joku härdeli silloin, mä muistan vaan siitä, tuossa joku pari-kolme vuotta sitten ehkä. Okay. Että niitä härdeliä on tapahtunut aika paljon täällä. Eli fanikulttuuri on aika kovaa. On joo. Joo, kyllä ne ottaa kyllä jalkapallon tosissaan täällä ja se on niiden sydämessä. Ja minkä tietenkin ymmärtää, että he tulee tänne katsomaan meidän pelejä, tietenkin ollut monta vuotta ja jaksaa laulaa itse asiassa koko matsin ajan ja on ollut mukaan, vaikka on mennyt huonosti ja on ollut, kun on mennyt hyvinkin, että se on jalkapallo. Voiko se tavallaan se aggressio ja se semmoinen tosi intensiivinen fanikulttuuri tulla sieltä, että täällä on ollut semmoinen sotaisa historia Puolassa ylipäätään, Varsova on ollut pommitettu ja onko se jotain semmoista, mitä tämä sukupolvi niin kuin jotenkin, onko tämä liian syvällinen? Siis en usko kyllä, siis hyvin todennäköisesti siinä on ollut jotain yhteistä. Et hirveän usein kun meillä on joku tifo tai jotain, niin se kertoo just historiasta, mitä on tapahtunut. Saksan ja Venäjän kanssa tekemisiä sun muuta, niin et kyllä heillä on niinku, ne periytyy sieltä ihan tosi maailmansodan jälkeisistä ajasta ja et sillä tavalla kyllä ehkä sieltä tulee semmoinen tietynlainen, ehkä se kipinä syntyi sieltä sitten, en tiedä. Missä me ollaan kahta? Tää on nyt vanha kaupunki, että historiallisesti aika merkittävä tälle kaupungille. Täällä 90% lähti pommien mukana ja nyt tää on oikeastaan niinku rakennettu vähän samantyyliseksi. Uudelleen rakennettu joo, oikeastaan joo. Niinku ihan kokonaan, mikä sinänsä ihan hienosti tehty. Onhan tää. Tää kärsi oikeastaan eniten tää alue sodan aikana. Et se, joo, et se oli kyllä. Harmi, että mitä mä oon nähnyt kuviin, niin silloin oli kyllä hienoja rakennuksia. Miten sä oot integroitunut tähän? Sä oot ollut jo pitkään Puolassa. Joo, tosiaan kuusi vuotta tulee nyt, tai tuli jo itse asiassa täyteen, niin jonkun sortin tietämys mullakin on Puolasta jo. Et se on kyllä muuttunut ihan hirveästi. Tämä maa oikeastaan niin kuin kaikessa. Kolme vuotta nyt Poznanissa ja kolme vuotta täällä, niin olen huomannut ihan selvästi eroja. Poznanissa mä näin jo viimeisinä kuukausina näin eroja. Ja sitten kun mä olen tullut tänne Varsovaan, niin tämä kolme vuotta on mennyt aika nopeasti kanssa ja nähnyt ihan hirveästi muutoksia. Aika jännä, että sä sanot noin, koska siis tuossa on kuitenkin suhteellisen lyhyt aika. Joo. Et kuusi vuotta. Joo, joo. Niin. Mutta silti niin kun mä en sitten tuliks mä just, onks nyt niin kun tää nopein faasi menossa tästä Puolan niin kuin kehityksestä tällä hetkellä. Varsinkin Varsova niin kuin on tullut paljon uusia paikkoja ensinnäkin ja tuotteet on tullut niin valikoimaan parempia. Onko semmoista jotain länsimaistumista tai jotain? Joo. Voisi sanoa näin. Että on ihan selvästi, että enää mäkään kaikkea nähnyt täällä vielä, mutta et, niin kuin perheen kannalta tämä on kyllä hyvä paikka asua sillä tavalla, että on kansainvälinen kaupunki ja on paljon kulttuuria, mitä voi nähdä, voi olla operaa, teatteria, kaikkea. Niin kuin. Melkein kuin olisi Turussa. Joo, puuttuu joki vaan, jokilaiva. Niin. Hei, mulla on siitä yksi kysymys, että kun sä pelasit Poznanissa hyviä kausia, näin. Sitten sulla tuli se tilanne, että sulla oli varmaan mahdollisuus mennä muuallekin, en tiedä. Kerro itse, mutta sä päätit jäädä nimenomaan ja tulla tänne, niin oliko se tietoinen valinta, että just sä halusit jäädä Puolaan? Mitä siinä tapahtui oikeastaan? No oikeastaan jos mietitään niin kuin Poznanin jälkeen, niin mulla oli semmoinen, että me ei haluta jäädä Puolaan missään nimessä oikeastaan. Okay. Että nyt olisi kiva nähdä jotain muuta. Ja sitten pikkuhiljaa sit alkoi menemään sinne päin, että Legia alkoi tulemaan siihen mukaan ja sitten alkoi olemaan semmoinen, että se oli aika lukratiivinen sit diili pikkuhiljaa alkoi olemaan ja sitten me alettiin miettimään, että periaatteessa Varsovahan on niinku, että onhan se iso kaupunki ja se on varmaan vähän kansainvälisempi ja ehkä kivempi paikka asua kanssa, niin sitten se alkoi pikkuhiljaa kypsyä semmoinen ajatus, että jos me tultaisiin sitten ehkä tänne. Ja sitten siinä oli tietenkin kaiken näköistä, että he on voittanut paljon mestaruksia, olisi ehkä Champions Leaguea tulossa ehkä sun muuta niin. Ja Legia halusi mut tänne tosiaan, niin se oli kans oli aika suuri, että oli semmoinen fiilis, että ne haluaa mut tänne. Se on ehkä se
tärkein asia. Hyvä paketti. Hyvä paketti. Iso tärkein. Seura. Joo. Joo. Iso Joo. seura, hyvä paketti. Mä tiesin mihin mä tuun. Ei ollut semmoista niinku ihan sokkona vaan minne vaan. Et se on. Et mä oon ollut kyllä ihan tyytyväinen siltä vaan miten kaikki on nyt mennyt. Persia laadelainen löi tän päähän. Laulu tässä vaiheessa tummeni. Puolsi putken junna vielsi tunneli. Sinne missä yksi ulvo poliisin pillit. Tiilit et on savi kuopal kivärin pillit. Me ollaan yöjunassa. Umea soitti sunnuntai unea saunasta sauhua. 3,5 tunnin pääs perille ja sit treeni. Viirretään kuudesta taulua. Me ollaan saavuttu Lounais-Puolaan, Legnitsan kaupunkiin. Mun agentti on antanut ymmärtää, että teillä olisi tarvetta oikealle pakille. Saas nähdä mitä käy. No niin. Mitä mies? Ei mitään, kiva nähdä. Samoin. Äijällä on hieno peli muuten. Joo. Täältäkö ostit? Ei, Saksasta hain. Okei. Pitää päästä paikkaan, kun ajelee paljon. No mä voinkin ajaa tästä loppumatka. No niin. Mitä äijälle kuuluu? Mikä meininki? No, ihan hyvä. Nyt saisi alkaa tulee voittaja taas ja pitää saada pisteitä, niin ettei jouta taistelemaan liian paljon siitä tippumisesta. Mutta muuten ihan jees. Paukuttanut maaleen. Teidän paras maalitekijä, eikö niin? No joo, mutta pitää. Keskikentältä kuitenkin, vähän sieltä taustalta. No joo, mutta nyt mä oon itse asiassa pelannut hyökkääjä. Ootko? Joo. Okei. Okay. Et silloin niitä maaleja alkoi tulemaan, meni piikki. Sehän ei normaalisti, että mä en ole siellä pelannut, mutta se alkoi kulkea ja tuli maaleja. Niin. Mihin me ollaan menossa nyt? Mennään meidän stadikalle. Meillä on siinä pukuhuoneet siellä takana ja sitten siinä on treenikenttä vieressä. Ja, niin, käydä sanoa valmentajille, että meidän uusi testipelaaja on saapunut paikalle. Se on jännä nähdä, mitä ne sanoo. Dzień dobry. Puszek. I nagrywa się? Kaikki paras naisten päivä. Dziękuję, dziękuję. Hi. Nice to meet you. Kukat tuli heti ja mä veikkaan, että näin on mulle, tää oli joku vitsi vaan. Here is our new trialist for today and maybe you sign him after, we don't know. But best right foot in Finland after me. Yeah. I still played 2 years ago, so I'm still fit. Okay. We saw your matches. Ah, okay. That really showed us. That's really interesting. Hey, thanks for having us. Thanks a lot. Okay, welcome. Thanks. See you guys. Mikä buuki? Ei mitään, tuli trajali. Ilmeisesti täällä on hyvä maine suomalaisen. Mistähän se on tullut? Kamat vaihtoon ja treenipalaveriin. Coachi tervehtii kaikkia. Tyylikäs tapa aloittaa päivä. Hyvä ensifiilis. Pakko silti sanoa, että osa päivän ohjeista meni heti ohi, Petterin käännöksistä huolimatta. Miecz Legnica on nousija joukkue kovatasoisessa Puolan liigassa. Pienen kaupungin ylpeys taistelee alemmassa keskikastissa sarjapaikasta. Nyt mennään ja heti myöhässä. Ei paras mahdollinen alku tryoutille. Ei muuta kuin lykkäsin, tulee sopimus. Joo. Tässä vaiheessa ihan tuttua kauraa. Perusjuttuja, mitä treenataan kaikkialla ihan junnusta asti. Vähän ruosteinen eka tatsi tosin. Sitten vähän lisää verryttelyä, jotta lihakset saadaan auki. Tämän jälkeen tulee klassikko, vanha kunnon höynää. Höynässä pari tyyppiä keskellä yrittää ottaa pallon pois ympärillä olevilta. Jos menettää pallon, joutuu keskellä. Jos pallo menee längistä, joutuu jäämään uudelleen keskellä. Sitten perus maalintekotreeni. Pujottelua keppien ympäri ja nopeasti vetopaikkaan. Laukauksia vasemmalta ja oikealta puolelta molemmilla jaloilla.
otettiin Petterin kanssa pikku betsi. Se kumpi tekee treeneissä enemmän maaleja, tarjoaa lounaan. Tasaista vääntöä. Tosin Petterille meni sisään yksi veto reboundin kautta, joka antaa mulle moraalisen edun, kun lähdetään jatkovedoille. Finaalista ei tule helppoa. Sen hän tietää itse. No niin, maalinteko kisa päätti tasa. Nyt joudutaan ratkaista se vapaa-alueilla. Mitkä on säännöt? Kolme vetoa. Sitten kummalla tulee parempia maaleja, jos maalit on tasan. Niin sit otetaan, että kummalla ne on parempi ne vapaa-alueet, koska ton maalihan saa tosta kuka vaan. Kuka vaan? Kovat on Petterillä ainakin puheet. Petterillä hyvännäköinen veto yläputkeen, jonka Veska ottaa ögalla. Muurin kautta sisään, mutta kaikki lasketaan. Petteriltä toka veto, jolla hän heti kuittaa tasoihin. Vähän meni musta helposti kyllä sisään. Paras koittaa ihan samaa kulmaa. Ja sinnehän se uppoaa, 2-1. Nyt nähdään, miten tässä tilanteessa Petterin kantti kestää. Ja ylihän menee. Voittajan on helppo hymyillä. Luulisin näiden näyttöjen coachille jo riittävän. Ulkopuolelle jäi. Valmentaja puhuttiin tuossa. Kuulemma nyt ei, joskus pitkän ajan päästä ehkä. En mä näin, että se lauoi tahalleen ohi. Että mä näytän paremmat niin, myös, mä teen maaleja siinä. Mut ei se. Kiitti, chance. Kiitti. Sä hoidit muun. Kuten kaikki hyvät herrat konsanaan, raskaan päivän jälkeen hyvä kylpy on ansaittu. Noniin Petteri, ansaitu palautuksella. Hyvä treeni tänään alku. Joo, oli kiva treeni. Ei ollut mitään turhia alku. Tuommoinen napakka alkulanto ja vähän höynää ja maalitekoa. Tuli mieleen treeneet vaan, että sä olit tänään salilla. Äijähän on hirveästi. Elikkä sä periaatteessa nostit kylmiltään 120 kiloa. No joo. Sä oot te itsekin sen sanoit, että sä oot luultavasti maailman vahvin alle 180 senttinen kutari. Joo. Niin miten sä itse näet ton, niinku sun ton puolen? No sehän nyt on vaan vahvistunut. Mä en itse niinku tehty ikinä mitään punttia eikä mitään. Se oli niinku ainutlaatuista, että te näitte sen tänään. Ja näin, niinku sanoin, niin on pitänyt kuntouttaa nyt vähän. Ja tolle, että täällä tosiaan Puolassa niin on tullut tehty enemmän punttia sen takia, että me tehdään joukkueen kanssa kerran viikossa. Ja sit kun kriisiin tänne on melkein kaksi, välillä jopa kolmessa viikossa tehdään kaiken näköisiä juttuja. Joo, en mä siitä tykkää, mutta kyllä mä sen teen. Se on luonnollista, se jää juosta tänne. Joo, sehän on tosi tärkeä putiksessa. Sen mä opin sillä jo IFK-aikoina, että putiksessa pitääkö juosta. Nopeutta, kun saisi lisää, niin se olisi vielä hyvä. Suomessa olet pelannut, olet pelannut mua kulkuvaa. Miten sä näet, sä oot liikaa? Millainen liikaa? No, varmaan äskeissäkin puheiden perusteella niin fyysistä sarjaa. Että nyt esimerkiksi kun on pelannut sitä hyökkääjää, että mä oon pelannut kymppipaikkaa ja keskikenttää, niin on huomannut, että jos mä en olisi niinku vahva, niin en mä voi tehdä kaksi kamppailua paljon ollenkaan. Että vieläkin tulee niinku hävittyä sen takia, että no, korkeakoulussa mä hävin sen takia, että mä oon lyhyempi. Tää on tosi fyysinen sarja ja täällä kaikki juoksee tosi paljon. Ei olisi mitään jakoa, jos ei jaksaisi juosta. Miten HJK sun mielestä pärjää? Tässä sarjassa HJK, mä veikkaan, että ne olis... No, ei yläpäässä. Sanotaan, että keskikasti, alempi keskikasti. Okei, lähtökohta varmaan se, että Puolan liigaa ja hitosti koulutus kuin Suomen liigaa. Joo, se näkee niinku... Me nyt ollaan nousee joten, että mä en ole nähnyt niitä, me ollaan ekaa kertaa pääsarjassa, niin. Mä en ole nähnyt niitä, jotka on ollut oikeasti kymmeniä vuosia täällä, miten niillä hoidetaan homma, mutta meillä hoidetaan jo niin kuin mun mielestä hyvin niin kuin suht pieneksi on se, että täällä on niinku, siinä mielessä on se, että hoidetaan niinku, palkat tulee ajamaan ja on niinku, se on toki harvinaista täälläkin välillä, että on
on ongelmaisin seuraa. Melkein joka vuosi oikeastaan joku seuraa vähän ongelmissa ja tälleen. Mut on kyllä mä oon niinku tyytyväinen, miten täällä hoidetaan asioita. No tälleen, tää pieni seuraa niin kehittyy koko ajan. Me ollaan täällä Lehtikassa. Mitkä on hyvät ja huonot puolet siitä kautta? No, huonot puolet on tietenkin se, että sä ei ole paljon yksin, sulla ei ole niitä kavereita täällä ja sitten mulla ei ole niitä mun kokkolalaisia kavereita ja sitten tietenkin tyttöystävä ja päivänä ja kaikki, niin ne ja sitten täällä on taas tämä futis tekeminen, ne on paljon parantunut tasolla jo tässä meidän seurassa ja sitten täällä on halpaa. Niin. Sitten täällä on tämmösiä kivoja spaa. Täällä on tämmösiä spa-paikkoja. Ootko käynyt muuten ennen täällä niin kuin tälleen palautumaan lepäin? Joo, tässä me ollaan käynyt välillä ihmikavereita. Justiin tässä istuskelee ja sit saunassa. Tää on hyvä. Tuossa on kylmä ollut, joka ei tosi hirveen kylmä ollut. Okay. Viileitä. Joo. Mä katsoin, että kävitte Saksassa -110 astetta. Niin, me käydään -130 astetta naapurikaupassa. Oikeesti. Se on kyllä kylmä paikka. Mä en itse tykkää siitä palautumiskeinosta, mutta välillä niin kuin koko ajan menee. Pakko mennä. Tähän on hyvä Puolan reissu päättää. Petterille iso karhunhali. Ja sitten me jatketaan taas matkaa.